Hei! Olen pikkuinen Nalle. Ja... ja aika vanhakin Nalle. No, siis tosi vanha Nalle. Vaik minä näytän tosi uudelta. Ja mulla oli sellainen kaveri, sellainen pupu. Mut nyt se on kadonnut. Se lähti matkoon, se loikki pois. Se ei oikein tykännyt musta varmaan tai jotain, en mä tiedä. Mut mä olen tosi kiva tyyppi. Mä voin halata tosi vaan yhdellä kädellä, koska... Halaa sormi. Joo, annan sormi. Ja koska mä olen niin pikkunen. Mä muun kädellä, näin. En oo ihan pajokaloinen, mut aika lähellä. Oot kämmen. Mesikämmen. Mesikämmen. Niin ihan sana varsin sun merkityksessä. Mesikämmen. Sitten sulla oli vaatteetkin, missä ne katot? No, ei karkut mitään vaatteita tarvii. Tuli kylmemmä. Kato, mä oonhan... Nyt! Pilaat mun hienon roolimainoksen!